Ja tänään Superhit-ilta. Ja uutena vieraanamme on Lucifer-bändi ja heillä on uusi kappale, joka on... Oi, rakas Inferno. Okei. Jee, oi rakas Inferno, rakas Inferno, niin kovaa ja kaunis. Joo, saada se huono biisi. Okei. Tämä torstailta on taas tullut ja on Superhit-ohjelman aikana. Ei. Oota. Mitä? Ja taas on torstailta saapunut ja on... Superhit? Ja on Superhitsin aika. Mä oon Lucifer ja haluan soittaa teille biisin Rakas Inferno. Oi rakas Inferno, niin kuuma ja lämmin. Oi rakas Inferno, niin kuuma ja lämmin. Inferno, Inferno, Inferno. Ja. Kiitos Lucifer! Tämä uusi biisi onkin ja uutta tuotantoa. Koska tulee uusi levy? No, tarkoitus on julkaista tässä rönskuun puolella. Silloin julkaistakin tää todella kovaa pentagrammimateriaalia. Mikä teidän uuden levyn nimi on? No se on 666 satanismoineen. Hienoa! Ja sitten seuraavaan pariin.